Hei kaikki! Tänään sukellamme merkittävään tarinaan, joka on lähellä sydäntäni. Kyse on 55 Plus -nimisestä yrityksestä, ja jos et ole vielä kuullut heistä, olet herkkupalan edessä. Kuvittele yritys, joka ei näe ikää pelkkänä numerona, vaan voimavarana. 55 Plus suuntaa parrasvalot kokeneisiin ammattilaisiin, yli 50-vuotiaisiin senioreihin. He eivät ole valmiita vain rentoutumaan, vaan haluavat innokkaasti pysyä mukana. 55 Plus palvelee yksityishenkilöitä, yrityksiä, yhdistyksiä ja julkista sektoria. He tarjoavat kokemusta ystäväni, vuosikymmeniä sitä. Elämänviisaudesta erikoisosaamiseen heidän työntekijäpankkinsa kattaa lähes kaikki palvelualan osa-alueet. 55 Plusan työntekijät eivät ole vain tekemässä työtään. He ovat paikalla tuomassa positiivisuutta ja kohottamassa työpaikan tunnelmaa. 55 Plus ei ole vain rekrytointiyritys, se on toivon majakka. Tutustu heihin osoitteessa 55plus.fi.